Morjes, morjes. Ootko käynyt aikaisemmin? 2005 viimeksi. No kuviot on ihan samat, niin kerrotaan. Eli tää vasemmanpuolimainen rivi on 400 metriä. Sitten tuolla hito etäällä oikein näkyy nurmikolla toi kuorma-auto. Joo, keltainen. Joo, siinä on sama se lippumies. Siitä kohtaa käyt jarruttelee noin 800 metriä aikaa jarrutella ja sieltä perältä sit opastetusti oikealle pois käyt. Joo, ja nopeuden ne ottaa jossain ennen jarrutusta siinä. Joo. 1700. Joo. Joo. Ja voit laitella ikkunat ja nuo kiinni, me näytän sulle käälle sitten merkin, niin sen jälkeen omaa tahtiin sala. Alright. Niin tää on ihan hyvä paikka, ei tarvii eteenpäin ottaa yhtään. Ei, se on ihan hyvä. Alright. Se näytti jo. Mm-hmm. Oikeesti ihan pysähtyy. Vitsi. Ei ollut lähösvetoja yhtään jotenkin. Mistä huomasin. joo? En mieti. Vaikka miten vejätti, niin ei mihinkään niinku lähtenyt. No voi vitsi, meni kyllä melkein kahta puolta. Niin meni. Vähän ois tarvinnut lisää. Kyllä jarru saa kyllä painaa ihan tosissaan tos. Nytkin tuntui vissiin, että menee pitkäksi tuo. Loppuuko toi rattaa tohon vai olisiko se jatkunut? Kyllä se loppuu siihen. Voi räkää. Nyt jos se vartti meillä on ihan perseelle, niin pakko kyllä käydä sitten ehkä ihan vaikka uudestaan, jos sais vaan rahaa jostain. Mistä menee pois? Sitten keskeltä napista.